kokeilujuttu. Oli kaunis päivä. Muumipappa istui riippukeinossa. Mitä siellä tapahtuu? Sitten Riku meni siihen ja sitten muumipappa halusi löytää lötkö. Mutta siinä se sitä vittu. Muumipappa halusi löytää lötkänsä Rikun perseeseen. Sitä se siellä. Sitten hän työnsi sen. Sitten hän siinä istui ja riiputteli. Koko putkiansa. Ja siinä istui koko päivän ja sitten Riku istui puussa, muumipapan lötkö suussa. Siellä se sitä lutkutti. Riku sun varo kertoo. Rölleistä. Röllit ne siellä asustelee keskellä päivää. Hei, sekoillaan. Ai. Arvaa, mitä tapahtuu kun kives. No, siitä tippuu kivekset. Arvaa, mitä nuuskamuikkuselle kävi viime yönä. Mitä? Arvaa, mitä nuuskamuikkuselle kävi viime yönä. Siltä lähti nuuskat. Se sai nuuskamyrkytyksen. Soitti viulua. Ja silloin ne röllit siellä asusteli. Mansikka Maria Karvainen. Iso. Help me. Taas toi. Kerro, mitä tapahtuu, kun toi piippaa tarpeeksi monta kertaa. Toi piippaa monta kertaa. Se räätää. Niin mikä? Palohälyte. Niin palohälytin. Silloin se paslit alkaa heilumaan. Siitä, että täällä on joku mies täällä meidän sängyn alla. Saatana pörkkälä. Tuppa.